Eduskunnan täysistunto alkaa, joten toimitetaan nimenhuuto. Valtioneuvosto on 2.6. antanut hallituksen esitykset 92-97. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 7 kirjalliseen kysymykseen. Päiväjärjestyksen 3. asiana on liikenne- ja viestintävaliokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen ja eduskunta valitsee liikenne- ja viestintävaliokunnan jäseneksi edustaja Mirja Vehkaperän. Päiväjärjestyksen 4. asiana on ympäristövaliokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee ympäristövaliokunnan jäseneksi edustaja Mirja Vehkaperän. Päiväjärjestyksen 5. asiana on sivistysvaliokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee sivistysvaliokunnan varajäseneksi edustaja Mirja Vehkaperä. Välikysymyksen esittämistä varten esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Edustaja Peter Östman ja 36 muuta edustajaa ovat tehneet valtioneuvostolle välikysymyksen suomalaisen maatalouden kriisistä. Annan nyt puheenvuoron välikysymyksen ensimmäiselle allekirjoittajalle. Edustaja Östman, olkaa hyvä. Arvoisa rouva puhemies, maaliskuun 11. päivä pääkaupungin kadut tukkeutuivat satojen traktoreiden suunnatessa Senaatin torille osallistuakseen maanviljelijöiden suurmielenosoitukseen. Yli 5000 maanviljelijää saapui pääkaupunkiin kertoakseen hallitukselle, millaisessa kriisissä suomalainen maatalous tänä päivänä on. Maanviljelijöiden huoli on otettava vakavasti. Maatalouden ahdinko on todellinen ja suomalaisen ruoantuotannon turvaamiseksi tarvitaan välittömiä ja myös pitkävaikutteisempia toimia. Suomalainen maanviljely ja kotimainen ruokatuotanto ovat ajautuneet viime vuosina todelliseen kriisiin. Tuottajahintojen lasku, Venäjän vastapakotteet, tukimaksatusten lykkääminen sekä haastavat sääolosuhteet ovat olleet kovia iskuja maanviljelijöille. Ilman päivittäistä ja pikaisia toimia suomalainen maanviljelijä tulee näkemään konkurssiaallon ja suomalaisen ruoantuotannon hallitsemattoman alasajon. Mikäli kehitys jatkuu samanlaisena, tulee se johtamaan siihen, että yhä useampi maatalousyrittäjä luopuu toiminnastaan, eivätkä uudet sukupolvet enää ole valmiita jatkamaan perhetilojen toimintaa. Tällä kehityksellä olisi tuhoisa vaikutus Suomen huoltovarmuuteen. Samalla kotimaisten puhtaiden elintarvikkeiden tarjonta ja elintarviketeollisuuden työllisyys romahtaisivat ja maamme menettäisi yhden mahdollisista tulevaisuuden vientivalteistaan. Suomella ei ole varaa maatalouden alasajoon eikä maaseudun elinvoimaisuuden hiipumiseen. Viime aikoina vallinnut päivittäistavarakaupan hintakilpailu on omalta osaltaan laskenut maataloustuotteiden hintoja. Se on kuluttajan kannalta hyvä asia, mutta maatalousyrittäjien saamat tulot ovat valitettavasti samalla laskeneet merkittävästi, sillä suurelta osin halpuuttamisen maksavat alkutuottajat. Jo ennestään on alkutuotannon osuus ruoan kuluttajahinnasta laskenut. Tasapuolisempi ja monipuolisempi kilpailu kauppaketjujen välillä vähentäisi kaupan määräävää asemaa suhteessa tuottajiin. Arvoisa puhemies, puhdas ruoka ja puhdas vesi ovat erityisasemassa suhteessa muihin hyödykkeisiin. Kuluttajat arvostavat puhdasta ruokaa, kuten lähiruokaa ja luomuviljeltyä ruokaa. Jotta kuluttajat voisivat ostopäätöksillään vaikuttaa kotimaisen ruoan tuotantoon, on heidän saatava nykyistä paremmin tietoa siitä, missä ruoka on tuotettu ja mistä elintarvikkeiden hinta koostuu. Läpinäkyvyyttä tarvitaan alkutuotannon, teollisuuden ja kaupan osuuden ilmoittamiseen. Euroopan unionin asettamien sinänsä perusteltujen talouspakotteiden seurauksena Venäjä rajoitti merkittävästi maataloustuotteiden tuontia EU:sta.
Tuontikielto iski pahasti suomalaisiin maataloustuottajiin, erityisesti maidon tuottajiin. Myös maitokiintiöiden poisto ja sen aiheuttama hinnanlaskupaine on lisännyt maidon tuottajien ahdinkoa. Maidon tuottajille myönnetyt lisätuet jaettiin pitkällä viiveellä, eivätkä ne riittäneet kattamaan tuottajien menetyksiä. Pakotetilanteen säilyessä tarvittaisiin pikaisesti uusia vientimarkkinoita. Arvoisa puhemies, maanviljelijöiden riesana on jo vuosikymmeniä ollut liian raskas byrokratia. Tukihakemusten, lupahakemusten ja kaiken muun paperityön pyörittämiseen kuluu maanviljelijältä huomattavasti enemmän aikaa kuin keskivertoiselta pienyrittäjältä. Hallitusohjelmassa luvatut toimet sääntelyn keventämisestä eivät ole vielä näkyneet viljelijöiden arjessa. Sen sijaan hallitus on vaikeuttanut maanviljelijöiden toimintaa kiristämällä muun muassa lomituspalveluiden saamisen ehtoja. Luonnonvarakeskuksen Luke ennusti vuodelta 2015 osoittaa maatilojen yrittäjätulon pienenevän 40% edellisvuodesta. Keskimäärin yrittäjätulo pienenee 9 700 euroon tilaa kohti. Näiden tulosten pohjalta maatalousyrittäjien yrittäjätulo kattaa enää 21% tavoitteena olleista korvauksista yrittäjäperheen työlle ja yrityksen sijoitetulle omalle pääomalle. Arvoisa rouva puhemies, maaseudun karu todellisuus on jyrkästi ristiriidassa hallituksen esittämien korulausemaisten tavoitteiden kanssa. Hallitusohjelmassaan hallitus on asettanut tavoitteekseen parantaa suomalaisen ruokatuotannon kannattavuutta. Tavoite ei ole toteutumassa, vaan suunta on nyt täysin päinvastainen. Hallitusohjelman mukaan maatalouden kannattavuutta parannetaan tukien ennakkomaksatuksilla, lainotuksien keinoin, alentamalla tuotantokustannuksia sekä purkamalla normeja. Ennakkomaksujen sijaan maatalousyrittäjät ovat joutuneet odottamaan myöhästyneitä tukiaan. Lainotuksen sijaan pankit ovat lyöneet ovensa kiinni maatalousyrittäjän nenän edestä ja normien purun sijaan byrokratia on edelleen raskasta. Hallituksen tavoitteena oli uudistaa viljelijöiden lomitusjärjestelmä yrittäjälähtöiseksi. Käytännössä tämä on tarkoittanut heikennyksiä ja leikkauksia lomitusjärjestelmään. Maatalousyrittäjien suurmielenosoituksen yhteydessä maatalousministeri kertoi ryhtyvänsä välittömiin toimiin maaseutuviraston tukimaksatusten korjaamiseksi. Käytännössä tämä tarkoitti muutaman henkilön näennäisiä tehtävänvaihtoja, kun ongelmat oikeasti johtuivat liian pienestä resursseista ja heikosta poliittisesta ohjauksesta. Nyt tarvitaan toimia, joilla autetaan maatalousyrittäjää akuutin kriisin yli ja pitkätähtäimen toimia, joilla luodaan uskoa suomalaisen maatalouden tulevaisuuteen. Hallituksen tulisi pikaisesti lanseerata ahdingossa oleville maatiloille tarkoitettua sopeutumislaina, myöntää lyhennysvapaita vuosia maatilatalouden lainoille ja karsia byrokratiaa. Lisämäärärahojen tarve on akuutti ja hallituksen olisi pitänyt huomioida se jo vuoden 2016 varsinaisessa talousarviossaan ja viimeistään tämän vuoden lisätalousarvioesityksessään. Kosmeettisten määrärahalisäysten maaseutuviraston ja elintarviketurvallisuusviraston toimintamenoihin lisäksi hallitus ei kuitenkaan osoittanut lisämäärärahoja kriisin ajautuneen maatalouden tukemiseksi. Tämä on vastuutonta, eikä sitä voi perustella edes valtion heikolla taloustilanteella. Esimerkiksi epäonnistuneen kaivostoiminnan tukemiseen hallitukselta löytyi satoja miljoonia, mutta maatalousyrittäjien ahdingon keventämiseen tarvittavaa vähintäänkin noin 50 miljoonan lisäpanostusta ei edes harkittu.
Hallituksen kehysriihessä tekemät päätökset eivät ratkaise ongelmia pitkälläkään tähtäimellä. Valtion talouden kehyksiin tehdyt lisäykset luonnonhaittakorvaukseen ja kansalliseen tukeen tarkoittaa käytännössä vain sitä, että aiemmin vuosille 2017 ja 2018 kaavailut leikkaukset peruttiin. Arvoisa rouva puhemies, välittömien toimien lisäksi hallitukselta tarvitaan nyt toimia, joilla parannetaan maatalouden kannattavuutta ja luodaan uskoa tulevaisuuteen. Tuottajahintojen lasku pitää pysäyttää parantamalla maataloustuottajien asemaa elintarvikeketjun osana. Tällä hetkellä maatalousyrittäjät eivät pärjää neuvotteluissa elintarviketeollisuuden ja päivittäistavarakaupan kanssa. Kaikkien intressissä on, että Suomen maatalous on kestävällä pohjalla. Ympäristöohjelmiin sitoutuneet viljelijät ovat panostaneet luonnon ja kestävän kehityksen puolesta. On kuitenkin ongelmallista, että nämä satsaukset eivät juurikaan näy hinnoissa tai kasvaneena kysyntänä. Järkevöittämällä lainsäädäntöä voidaan helpottaa kotimaisten tuotteiden kilpailutilannetta myös ilman suorien tukien lisäämistä. Byrokratiaa tulee edelleen karsia heikentämättä kuitenkaan tarpeellisia ympäristö- ja eläinsuojelunormeja. Ei ole oikein, että suomalaiselle tuotannolle asetettuja tiukkoja normeja ei edellytetä tuontiruualta. Julkisten hankintojen kilpailutusta tulisi muuttaa siten, että tarjouksia saisi ottaa vastaan vain sellaisten maiden elintarvikkeista, joissa eläinsuojelulaki on vähintäänkin samalla tasolla suomalaisen lainsäädännön kanssa ja joissa viljelylle asetetaan samat ympäristövaatimukset kuin Suomessa. Julkisten hankintayksiköiden tulee mahdollisuuksien mukaan suosia puhdasta, kotimaista, lähi- ja luomuruokaa. Kestävän ruoantuotannon perusta on hyvinvoiva ja työssään jaksava tuottaja, jolla on voimavaroja ja edellytyksiä pitää hyvää huolta eläimistä ja muusta tuotannosta. Maatalouden tuotantoeläimillä tulee olla asianmukaiset elinolosuhteet ja niiden valvonnan tulee tietenkin olla kunnossa. Kuten kaikkien aikojen ja alojen, myös maatalouden tulee kehittyä. Ainoa ratkaisu tuotannon kannattavuuden parantamiseksi ei voi olla loputon tilakokojen kasvattaminen. Myös erikoistumista ja monipuolista kiertotaloutta, kuten uusiutuvien energialähteiden hyödyntämistä maatiloilla, tulee kehittää. Maatilojen osallistumista ilmastonmuutoksen torjuntaan ja vesistön suojeluun tulee tukea. Arvoisa puhemies, suomalaisen maatalouden alasajon sijaan tarvitaan päämäärätietoisia toimia, joilla turvataan maatalouden toimintaedellytykset. Tavoitteena tulee olla, että Suomessa on tulevaisuudessakin mahdollista tienata elantonsa maanviljelyllä ja että suomalaisilla on jatkossakin mahdollisuus syödä puhdasta kotimaisten tuottajien tuottamaan lähiruokaa. Tavoitteena tulee myös olla, että elintarvikeketju on merkittävä työllistäjä tuotantoketjun kaikissa vaiheissa. Edellä olevan perusteella ja Suomen perustuslain 43. pykälään viitaten esitämme asianomaisen ministerin vastattavaksi seuraavaan välikysymykseen. Miten hallitus aikoo jatkossa helpottaa kriisiin ajautuneiden maatalousyrittäjien ahdinkoa ja nopeuttaa viivästyneiden maataloustukien maksua sekä parantaa maatalousyrittäjien mahdollisuuksia saada sopeutumislainoitusta? Mitä hallitus aikoo tehdä purkaakseen tarpeetonta byrokratiaa? Mihin toimenpiteisiin hallitus aikoo ryhtyä parantaakseen tuottajien asemaa elintarvikeketjussa, alentaakseen maatalouden tuotantokustannuksia ja nostaakseen tuottajahintoja? Mihin
toimiin hallitus aikoo ryhtyä lisätäkseen maataloustuotteiden vientimahdollisuuksia? Millä keinoin hallitus aikoo edistää kestävää ruoantuotantoa ja eläinten hyvinvointia? Työjärjestyksen mukaisesti välikysymys lähetetään keskustelutta valtioneuvostolle vastattavaksi. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Käsittelyn pohjana on työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan mietintö 3. Yleiskeskustelu asiasta päättyi 31.5. pidetyssä täysistunnossa. Nyt käsitellään muutosehdotukset. Ensimmäinen lakiehdotus, 2. pykälä, pyydän tekemään ehdotuksesta. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, ehdotan, että ensimmäisen lakiehdotuksen 2. pykälä hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies, kannatan edustaja Mäkisalo-Ropposen esitystä. Ehdotuksesta on äänestettävä. Mietintö jaa, edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 102 jaa-ääntä, 50 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 47. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. 7. pykälä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, ehdotan, että ensimmäisen lakiehdotuksen 7. pykälä hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Puhemies, kannatan. Ehdotuksesta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 102 jaa-ääntä, 50 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 47. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. 8. pykälä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, ehdotan, että 8. pykälä hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies, kannatan esitystä. Ehdotuksesta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 102 jaa-ääntä, 50 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 47. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. 10. pykälä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Puhemies, ehdota, että 10. pykälä hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies, kannatan esitystä. Ehdotuksesta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 102 jaa-ääntä, 51 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 46. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. 11. pykälä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Puhemies, ehdotan, että 11. pykälä hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Puhemies, kannatan esitystä. Ehdotuksesta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 102 jaa-ääntä, 51 ei-ääntä, tyhjiä 0, pois 46. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. 12. pykälä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, ehdotan, että 12. pykälä hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies, kannatan esitystä. Ehdotuksesta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 102 jaa-ääntä, 51 ei-ääntä, tyhjiä 0, pois 46. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. 15. pykälä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Puhemies, ehdotan, että 15. pykälä hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies, kannatan esitystä. Ehdotukset on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksestä on annettu
106 jaa ääntä, 47 ei ääntä, tyhjiä 0, pois 46. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. 35. pykälä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, ehdotan, että 35. pykälä hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies, kannatan esitystä. Ehdotuksesta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 106 jaa ääntä, 47 ei ääntä, tyhjiä 0, poissa 46. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. 36. pykälä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, ehdotan, että pykälä 36 hyväksytään muutettuna vastalauseen 1 mukaisesti. Edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies, kannatan esitystä. Ehdotuksesta on äänestettävä. Mietintö jaa. Edustaja Mäkisalo-Ropposen ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Äänestyksessä on annettu 101 jaa ääntä, 51 ei ääntä, tyhjiä 0, poissa 47. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt mietinnön. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen 39 sisältyvien 1-8 lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Eduskunta yhtyy valiokunnan ehdotukseen lakialoitteeseen 24 sisältyvän lakiehdotuksen hylkäämisestä. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Käsittelyn pohjana on talousvaliokunnan mietintö 12. Keskustelun aloittaa talousvaliokunnan puheenjohtaja edustaja Turunen. Olkaa hyvä. Arvoisa rouva puhemies, talousvaliokunta toteaa Suomen itsenäisyyden rahaston Sitran vuoden 2015 toimintakertomuksen osalta seuraavaa. Suomi on välttämättömien rakenteellisten muutosten edessä taloustilanteen kiristyessä ja julkisten hyvinvointipalvelujen järjestämisen ja rahoittamisen kohdatessa uudenlaisia ongelmia, uudenlaisia haasteita. Suomen itsenäisyyden juhlarahasto on muuttunut vuosien kuluessa tutkimuksen rahoittajasta ja pääomasijoittajasta kokeilevaksi, edelläkävijäksi ja yhteiskunnallisten muutosten vauhdittajaksi. Sitra on edesauttanut eri alojen kotimaisten ja kansainvälisten toimijoiden verkottumista ja yhteishankkeita sekä parhaiden käytänteiden levittämistä. Sitra on myös asettanut oikein ja rooliin soveltuvaksi tavoitteekseen tunnistettujen megatrendien, kuten teknologian, ilmiöiden keskinäisriippuvuuden, kestävyyskriisin kääntämisen Suomen kilpailueduksi. Talousvaliokunta katsoo, että Sitra omarahoitteisena kokeiluorganisaationa on pystynyt ansiokkaasti tunnistamaan muutoksia ja reagoimaan myöskin niihin. Keskeisiksi teemoiksi on valittu uusiutumiskyky, resurssiviisaus ja hiilineutraali yhteiskunta sekä uusi työelämä ja kestävä talous. Näitä teemoja on toteutettu avainaluehankkeiden avulla. Talousvaliokunta pitää onnistuneena Sitran linjauksia vaikuttaa kansainvälisissä tutkimuslaitosten ja ajatushautomoiden verkostoissa sekä toteuttaa hyvinvoinnin tutkimushankkeita. Talousvaliokunta katsoo lisäksi, että Sitran merkitys riippumattomana kehittäjäorganisaationa korostuu yhä nopeammin muuttuvassa toimintaympäristössä. Kansallisten referenssihankkeiden ja julkisten hankintojen merkitystä tuleekin pitää esillä niiden mahdollistaman vipuvaikutuksen täysimääräiseksi hyödyntämiseksi. Valiokunta toteaa myös, että aikaansa seuraavan tutkimuksen ja kokeilujen resurssointi ja suuntaviivojen valinta ovat vaikeita tehtäviä, mutta Sitra on tehnyt näidenkin suhteen johdonmukaisia ja rohkeita ratkaisuja.
Talousvaliokunnan mielestä ilmastonmuutos ja luonnonvarojen väheneminen ovat keskeisimpiä ongelmiamme, jotka vaikuttavat jo nyt sekä elinkeinoelämän toimintaympäristöön että yksityisten kansalaisten arkipäivään. Valiokunta yhtyy Sitran näkemykseen, että Suomella voisi olla kokoaan suurempi rooli kestävyyskriisin ratkaisussa. Resurssiviisaat ratkaisut ja puhtaat teknologiat voisivat olla olennainen osa Suomen uuden talouden perustaa. Valiokunta haluaa myös painottaa Sitran ja eduskunnan valiokuntien kanssa tehtävän yhteistyön merkitystä. Talousvaliokunta katsoo, että kertomusvuonna 2015 Sitra on onnistunut tehtävässään varsin hyvin. Talousvaliokunnan mietintö tältä osin yksimielinen. Talousvaliokunta esittääkin siis yksimielisesti, että eduskunta hyväksyy valiokunnan kannanoton Suomen itsenäisyyden rahaston Sitran kertomuksen K2/2016 johdosta. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa rouva puhemies. Kuten valiokunnan puheenjohtaja Turunen puheenvuorossaan kertoi, valiokunta antaa aika lailla tunnustusta Sitran työlle. Minun mielestäni tämä tunnustus on täysin paikallaan, sillä Sitra on Mikko Kososen johdolla ja koko Sitran väen ansiosta tehnyt todella hyvää työtä. Esillä on ollut paljon ajankohtaisia ja tulevaisuuteen suuntautuvia asioita ja esimerkiksi kiertotaloudessa Sitra on tehnyt paljon hyvää työtä. Eräs sektori, missä Sitra on myös ansioitunut, on sosiaali- ja terveyspalvelujen kehittäminen. Sitra on pyrkinyt hahmottamaan sitä, miten tulevassa sote-järjestelmässä, jossa kansalaisten valinnanvapaus sote-palveluissa korostuu, miten siinä järjestelmässä oikealla tavalla voidaan varmistaa hyvät palvelut, hyvä saatavuus ja myös järkevä rahoitus niin, että veronmaksajien rahoja ei hukata ja toisaalta asiakkaat saavat kustannustehokkaasti palvelunsa. Sitra järjestää yhdessä STM:n kanssa kesäkuun puolivälissä tästä seminaarin, johon toivon, että mahdollisimman moni näistä asioista kiinnostunut kansanedustajakin voisi osallistua. Tämä valinnanvapaus on tärkeä osa tulevaa sote-uudistusta ja toisin kuin pelotellaan, se ei tietystikään tarkoita sellaista, että jokainen potilas, jokainen ihminen, jokainen kuntalainen aamulla voisi yhtäkkiä päättää, minne hän menee ja mitä valitsee, mutta se on tärkeä osa sitä, että palvelut on kustannustehokkaita, laadukkaita ja hyvin saatavissa. Edustaja Heinonen. Puhemies, tähän valiokunnan puheenjohtaja edustaja Turusen esittelypuheenvuoroon on helppo yhtyä ja talousvaliokunta katsoo, että Sitran omarahoitteisena kokeiluorganisaationa on pystynyt ansiokkaasti tunnistamaan muutoksia ja reagoimaan niihin. Ja katsoo myös, että kertomusvuonna Sitra on onnistunut tehtävässään varsin hyvin ja korostaa edelleen eduskunnan valiokuntien kanssa tehtävän yhteistyön merkitystä. Suomen itsenäisyyden juhlarahasto on muuttunut vuosien kuluessa merkittävällä tavalla ja tekee äärimmäisen hyvää työtä. Ja siinä mielessä hivenen surullisena luin sosiaalidemokraattien vaihtoehtobudjettia, missä olisi kertarysäyksellä ulosmitattu puolet Sitran pääomasta. Ja Sitra nimenomaan, niin kuin valiokunta toteaa, niin on tällainen omarahoitteinen kokeiluorganisaatio. Ja jos tuolta tuo sosiaalidemokraattien vaihtoehtobudjetin puolen pääoman leikkaus olisi tehty, niin se olisi tietysti vienyt merkittävästi tätä käyttörahaa. Ja kysyisin valiokunnan puheenjohtajalta, edustaja Turuselta, että kun te tätä olette käsitelleet, niin minkälaisia seurauksia Sitran toiminnalle olisi ollut, jos sosiaalidemokraattien linja olisi Suomessa tullut voitokkaaksi ja arkeen, ja Sitralta olisi siis viety kertarysäyksellä 350 miljoonaa pääomia, ja sitä kautta tietysti sitä tuottoa, millä tätä hyvää työtä on tehty, mitä onneksi kaikissa muissa puolueissa laajasti arvostetaan. Se Viitanen. Arvoisa rouva puhemies, kyllä Sitra
tekee hyvää työtä ja hyvien tulevaisuusteemojen osaltaan monessa liikenteessä. Tämä sosiaalidemokraattien vaihtoehtobudjetti perustuu myös tulevaisuuteen ja katse on vahvasti siellä suunnassa. Nimittäin mehän tiedämme kaikki, että Sitralla on hyvin vahva tase. Se on vahvempi kuin alun perin sitä oli ajateltu, johtuen näistä aikanaan suoritetuista osakkeiden, Nokian osakkeiden oikea-aikaisesta myynnistä. Siellä on vahva tase ja siksi me olemme halunneet omassa vaihtoehdossamme katsoa tulevaisuuteen ja noudattaa tätä taseet töihin ajattelua, irrottaa sieltä kertaluonteisiin satsauksiin, joilla muun muassa voidaan korjata ja kehittää lasten päiväkoteja, homekouluja, kirjastoja, kaikkea tätä. Ja juuri tässä työssähän nimenomaan myös sitä Sitran näkemystä tällaisesta uudenlaisesta teknologioista, kaikista ekologisista ympäristöistä ja muita voitaisiin kehittää samalla, kun investoitaisiin kasvuun. Että tämä on ehdottomasti tulevaisuuteen katsova esityksemme. Ja kyllä minä, puhemies, ihan rakentavasti luulen, että teidän kannattaisi huolimatta edustaja Heinosen kritiikistä hallituspuolissa miettiä tätä asiaa, koska varmasti tulevaisuudessakin tulemme elämään tilanteessa, jossa joudumme miettimään taseita ja niiden töihin laittamista, kehittämistä, investointeja ja kaikkea tätä. Ja voisin uskoa, että tässä voisi olla sellaista ajattelun jyvästä, jota myös ehkä jossain vaiheessa hallituspuolueet, nykyiset tai kenties tulevat sitten haluavat tarttua siihen. Mutta tässä puhemies, lyhykäisesti meidän terveisemme tähän ja toden totta kyse ei ole siitä, etteikö Sitraa ja sen työtä arvosteta, vaan päinvastoin kehitetään ja näihin tulevaisuusaloille investoidaan. Kalkaa käydä vähin, mutta myönnän lyhyen vastauspuheenvuoron edustaja Turuselle. Arvoisa rouva puhemies, kyllä se käytännössä tarkoittaa sitä, että jos Sitran pääomista puolet leikataan pois, niin se vaikuttaa siihen, että minkälaiset toimintamenot on Sitralla käytettävissä. Se käytännössä myös tarkoittaa sitä, että muistaakseni noin 30 miljoonaa euron käyttövaroista, niin se menisi puoleen. Se tarkoittaa merkittävää toiminnan alasajoa. Ja pidän niin kuin erittäin tärkeänä sen, että Sitra on jatkossakin puolueeton tutkimuslaitos, kokeilukulttuuria edistävä, uusia toimintatapoja tuova. En pidä siitä ajatuksesta, että jos eduskunta ei ole tyytyväinen joihinkin Sitra-esityksiin, niin sitten käytetään tämmöistä korttia, että jos nyt vähän rangaistusluontoisestikin, että otetaan, leikataan sitten pääomasta pois. En minäkään allekirjoita Sitra ihan kaikkea toimintaa, mutta niin kuin, ei tämän puolelle niin kuin mun mielestä saa tämä keskustelu valua missään vaiheessa. Sitten mä korostan sellaista asiaa, että talousvaliokunnassa tämä mietintö oli täysin yksimielinen. Keskustelu jatkuu tyynempänä, sillä nyt asian käsittely keskeytetään suuren valiokunnan kokouksen. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 7.6. kello 14 ja tämä täysistunto on päättynyt.